Dodi Sarappe tää moro, ja viime kerralla päästiin siihen vaiheeseen, että Victory Road olisi seuraavan tarjolla. Ja eikä sinä, se ei kummempaa. Sinne vaan. Tavallaan te on vähän tylsä tää biisi, mut sit taas toisaalta tää on ihan siisti. Ei oo mikään paras, mut ei tää ei huono. Nyt katsotaan, mikä me saadaan täältä. Okei, kolpatti. Kolpatti. Sitten löytäis vaikka baitti. No sinnehän jäi ihan sopiva määrä hopeita. Mä en taaskaan vaihteeksi muistaa, että meillä on quickballi, jotka ois taas saattanut auttaa asiaa. Itseasiassa nyt kun kerran ollaan luolassa, niin käytetään duskballi. No niin, sinnehän se jäi. Ja... olikohan mulla jo se joku subatti siellä boksilla? Olikohan just se Mailari? Oli, ja sit se vaihtui sen jälkeen Heracrossin nimeksi. Joten tää voi olla sit vaikka... Lekaaja! Mä lupaan, että mä tulen käyttämään tätä, mä laitan vaan randomilla ton nimen. Noniin. Sitten ei tarvii enää keskittyä noin nappaamiseen. Vaan sitten keskitytään TM:n hommaamiseen ja hengissä selviämiseen. Ja sen verran niin muistan, / katsoin netistä, että Earthquakein täältä sai, mut sit sen lisäksi täältä saa ton. Toivottavasti näille on Earthquakeia. Teikö Whirlpool paljon? No, aika vähän. Niin täältä saa Dark Pool sen Earthquakein lisäksi. Sen Earthquakein mä muistin, mut Dark Pool se olisi kyllä mennyt ohi, jos en olisi kattonut. Tai kyllä se todennäköisesti täältä löytyy. Mä ajattelin, että mä nyt en aluksi ainakaan käytä vielä mitään repeliä, mut sit jos täältä alkaa niinku ihan sietämätön määrä tulemaan tätä tavaraa, ja sitten täältä tulee just tämmönen kolpatti, joka käyttää ton Confuseren 13 kertaa putkeen, niin kyllä se osa vaan sit loppuu varmaan, et noniin, nyt se pääs käyttää jotain muuta. Ja totta noin, tässä olikohan joko eilen illalla, tai sitten tänään. Nyt on perjantai, kun tätä rekordaan. No, katsotaan vielä tuon 10. päivä, koska se ei mitään aavistusta, milloin mä uploadaan tän, niin ihan hyvä varmistaa, että milloin mä tästä puhun. Tänään huomasin, että oli toi Mega Beedrill ja Mega Pitchkiot, niin oli liikkaantunut tai näytetty netissä. Ja niin, eli Mega Beedrill ja Mega Pitchkiot, ja niin, ei ole varmuutta, että onko se niinku oikeita vai onko ne feikkejä, mutta jos ne on oikeita, niin mun mielestä se Mega Beedrill on aika hienon näköinen, mutta sitten toi Mega Pitchkiot, niin mä en edes huomannut, että se oli Mega, että mä en näe mitään eroa Pitchkiot ja sen Megan välillä. Et se ei ollut niin siistin näköinen, mutta se Beedrill muuttuu vähän semmosen, no melkein voisi sanoa periaatteessa niinku robotin tai semmosen Meghan tyyppiseksi. Sillä, että se näyttää vähän semmoset koneelta melkein, että siihen tulee tosi paljon lisää semmosia erilaisia piikkejä, ja saa nähdä, että muuttuuko sen tyypitys. Että eilen, vai en mä tiedä, niin eilen katoin yhtä striimiä, niin siellä oli puhetta, että se saattaisi olla Bug ja Dark, joka on aika erikoista, että se niinku kadottaa sen flying-tyypin, mutta eipä se nyt ole ainoa megoista, jolle tulee aika kummallinen tyypitys, jos se pitää paikkansa. Missäs täällä on itemi? Tuolla välissä. Ja sit saattaa olla, että sieltä tulee tyli levitate, ettei siihen osu kuitenkaan noin, kun se lentää, niin mun mielestä on hiton outo, et sille ei oo flying-tyyppiä. No täältä me päästään. Jes, lisää rahaa. Ja täältä sitten ei löydy muuta. Aika outoa, tossa on tuo toinen strength-kivi, kun sinne ei ollut niinku mitään virkaa tossa. Sitten yläkertaan. Ja saa nähdä, että niin mä en oo ihan varma, tai mä en muista, että minkä leveli se sillä rivalilla tulee olemaan täällä paikassa. Et saa nähdä, että tuleeks hirveen yllätyksen, että siellä onkin ihan jäätävät levelit, vai että ollaas me niinku ihan hyvällä mallilla.
että on 42 levelin esimies, sit voi taas tota niin vaihetaas vaikka sirkkeli kärkeen nyt, koska mua pelottaa, että noilla lisää rahaa, niin noilla gravelereilla saattaa olla self-destruct tai explosion. Ja se on kanssa toi koffiina kanssa levelauksen aikana oppi self-destructin ja vissiin myös explosionin. Mä en muista kumpi sille tuli, vaan tuli sille molemmat, niin en kyllä niinku vahingossa aio pistää kumpaakaan. Mä en kyllä vapaaehtoisesti halua omia pokemoneja tappaa tässä. Vaikka se saattaisi ollakin jossain vaiheessa heroikit tietää, että se kuolee, mutta siinäkin vaiheessa mä mieluummin yritän vaihtaa ja hiilaa sen, kun että mä vaan räjäytän sen vapaaehtoisesti. Niin, sen takia mä yritän nyt laittaa, että mä en vittinyt pitää sitä kunkutarttos kärjessä, koska se oli HP:t vähissä, koska noi saattaa räjähtää, niin mä pidän näitä, jotka tappaa noin gravelerit yhdestä. Se oli se mun pointti, mitä mä tässä yritin alkaa selittämään. Okei, tästä pitää tiputtautua alas. Täällä oli muutamakin tämän kohta, missä piti hyppää alas ja sitten sieltä pääsee uuteen paikkaan. Okei, onneksi ei vielä hypätty, koska tässä on varmaan taas maksalevivi. No ei, se oli hyperpotioni. Erittäin hyvä. Ja mitä sieltä tulee? No ravilleri vanha kun mitä ei. No niin, sit tiputtaa sieltä niin. Ja aha, tässä suoraan tässä kohdalla on itemi. Tota en muistanutkaan. Ultra Ball. No ei kai siinä. En me voi ihan hirveesti tulla nappaamaan pokemoneita läpi velon aikaan, kun me kantosta muutama saadaan, mut mikäli mä muistan oikein, ne kanton levelit oli ihan mitä sattuu. Et ne taisi olla aika samanlaisia kuin, et ne on niinku samat periaatteessa kuin niissä ykkösginen peleissä. Sille, että jos menee sinne palettauniin, niin ne on sit just niitä semmosia, että on kolme levelisiä, mitä sieltä tulee, ettei siellä ihan hirveästi levelaamaan pääse. Ja sit mä sain jonkun 4-levelisen Caterpien, niin mä en tiedä lohduttaako se ihan hirveästi. Olisiko tää se Dark Pulse? Ei, tää on Full Restore. Selvä. Okei, täältä tulee lisää Ravelleri. Mä tapetaan se nyt. Ja mä en oo ihan varma, että tarvis meidän mennä enää takaisinpäin. Niin mä varmuuden vuoksi käyn työntämäs ton niinku tänne, mistä just äsken haettiin toi itemi. Okei, menkö vaikka sinne perille asti. Koska jos meidän täytyy mennä takaisinpäin, niin tietysti se nyt näkee rappuset, mut niitä mä en äsken nähny. Koska nyt se resettaa se kivi. Ja Earthquake taitaa olla jo semi lähellä. Ja sieltä tulee lisää Ravilleria. Mä en nyt viitti lähteä näistä matseista karkuun, kun nää kuolee tosi helpolla. Koffiinaa mä en viitti pistää ensimmäis, mutta taas toi Dauros hetkeksi. Katsotaan, jos sais tehtyyn olla jotain. Okei, meidän on... Ei olekaan pakko tiputtautua tästä vielä. Katsotaas, tästä tulee Ultra Balli. Sitten tän takana on jotain. Katsotaan, mitä siellä on, koska me kuitenkin käydään vielä poistattamassa iskuja nyt ennen kuin me mennään tonne liigaan. Niin voi ihan hyvin opettaa jonkun vielä. Olis karvaamaan mitä turhaa iskuu. No se on toi Ancient Power. Mä en tee sillä kyllä yhtään mitään, niin mä pistän tän Rock Smashin tohon tilalle. Ainakin nyt niinkun hetkeksi. Aha, tsinkki. Muita suoravuuden voisi hakata nää kaikki, koska näistä saattaa tulla tän itemeet. Tai sitten näistä saattaa tulla geoduutteja. Tämä sen headbutti. Okei, okay, joo. Äkkiä esimies takaisin ensimmäisen... Toi geoduutti teki tolle explosionille ihan järkyttävän paljon damagea. Jos tässä on Graveler, niin tuossa on saattanut käydä huonosti. Joten nyt toi esimies saa pysyä ihan suosioltos ensimmäisen, koska se vetää ne intimideetit, ainakin päästään varmasti hyökkäämään ensimmäiseen. Ja sit se geodutti tai Graveler, kun sitäkin ne tuleekaan, niin kuolee varmasti. Ja totta noin. Tuolla on tuo loppupää jo. Sinne me ei mennä nyt. Vaan mennään tonne koloon, mihin mä äsken luulin, että meidän on pakko mennä. Ja mulla on tota niin, yksi vähän mielenkiintoisempi aihe tässä, mutta mä ajattelin, että mä meen sekaisin tässä samaan, kun mä pelaan, mutta tota niin, tää nyt menee ihan, ei tää ollutkaan niin sekava tää paikka, kun mä
muistin. Niin tossa eilen torstaina ton Miksun eli Firemummi kakkosen niin avustuksella tutkittiin vähän noita, kun häneltä löytyy toi 3DSn se modattu versio, että siellä pystyy capturoimaan videota. Ja tällä hetkellä Miksulla on vielä niin toi Xn läpipelu menossa, joka on tosi niin loppupuolella jo. Ja käsittääkseni rekordattu jo loppuun, että nyt silloin kun tää on tullut tää video, niin on varmaan tosi lopussa se jo, että jos kiinnostaa katsoa, niin kannattaa käydä kurkkaamassa. Mutta niin, mainostukset. Sikseen se ei ollut tällä kertaa se pääasia. Mennään ekaan tästä alemmasta. Tää saattaa olla väärä. Okei, tää oli väärä. Niin, tutkittiin niitä Capture-hommia. Ja mä oon nytten tässä viimeisen parin viikon aikana mä oon onnistunut myymään osan mun Warhammereista, koska mä en enää aio pelata niillä. Ja sitten mä oon myynyt jotain MTG-kortteja, joilla mä en tarvii, ja niistä on saanut X määrän rahaa. Niin mä oon ajatellut kans, että mä nyt tänään tilaan sen samantyyppisen systeemin, että 3DS, jos on se modattu systeemi, että pystyy tekemään 3DS- ja DS-peleistä läpipeluita. Niin mikäli se tulee ajoissa, niin meillä oli vähän tossa puhetta, että siinä vaiheessa, kun toi Omega Ruby ja Alpha Sapphire tulee, niin me aloitettaisiin niistä saman tien niistä versioista läpipeluut. Että toinen aloittaa toisesta ja toinen toisesta. Että mikäli se tulee ajoissa, kaikki toimii niin kuin pitää. Ja sitten sen jälkeen, nyt mennään jo semipitkälle, niin ajattelin, että sit mä vedän ton Y:n läpipeluun, koska no, sitä on kysytty mut 400 000 kertaa, ja mä oon aina vastannut sen, että kun mä en pysty rekordaamaan sitä, niin no, nytten, kun tänään mä sen tilaan, niin se varmaan, no, viimeistään kuukauden sisään saapuu, niin sitten mä pystyn rekordaamaan sitä, mutta mä en aio aloittaa sitä Y:tä silloin välittömästi, vaan mä aion tehdä ensikseen, kun mulla on nyt vielä tää hardcold kesken, ja on todennäköisesti vielä mahdollisesti kuukauden päästä, eli mä et innostu tosi paljon rekordaamaan tätä. Niin en aloita sitä Y:tä tässä niinku nopeesti ennen kuin se Omega Ruby ja Alpha Sapphire tulee, koska ei siinä riitä se aika kunnolla. Näissä Pokemoneissa menee aina kauan, kun tätä tekee. Olisiko tää nyt se jorot kaikki? Yes, on. Toi oli vissiin paikka, missä me oltiin oltu jo. Nyt on vissiin enää yksi kolo, missä me ei olla käyty. Ja sieltä saa jonkun itemin. Katsotaan, jos me löydetään. Se on toi. Mut mä en oo ihan sata varma, että miten me päästään sinne. Koska tuo on tuo loppu, ja sieltä tulee se rivaltaistelu. Ja mä en vielä halua mennä sinne. Mä ajattelin, että hommataan nyt ensin kaikki itemit. Ja no joo, itellä varmaan enää löydy mitään tuolla. Item Finderille tai Dancing Machineille. Joten tiputtaudutaan nyt uudelleen tästä. Ja nyt mennään tonne alas. Se on varmaan se oikea ratkaisu. Niin, tosta Capture Cardista vielä, että tai miten voisit Capture Cardissa kutsua? Capture Device varmaan. Niin, sit mä pystyn tekemään myös jossain vaiheessa sitten kun siltä tuntuu ja aikaa on, niin esimerkiksi ton Super Mario 3D Landin läpipeluun. Et sekin tulee varmaan jossain vaiheessa. Ja sit mä pystyn tekemään kans Tomodachi Lifeista jotain videoita. Ja jos hurjalle päälle sattuu, niin miksei vaikka Animal Crossingistakin. Et kyllä nyt vaihtoehtoja on aika paljon. Et sen takia mä ajattelin, että toi vois olla niin kyllä se kallista touhuu on, mutta mä tykkään tehdä videoita niin paljon. Ja 3DSL on tosi paljon hyviä pelejä, mistä voi tehdä. Niin, toi on mun mielestä fiksu sijoitus. Ja mä käyn täällä alussa vielä hiilaamassa, koska tonkin vissiin 3 tai 4 Pokemonia on siinä kondiksessa, että en uskalla mennä rivaaleja vastaan. Ja meiltä puuttuu enää nyt se
pitää mennä sinne yhteen koloon. Ja mä varmaan, nyt kun takaisinpäin kävellään, niin sitten mä vedän repelin päälle. Niin me päästään tää paikka vähän nopeammin, kun kyllä näistä nyt jonkun verran expaa saa, mutta jos mä haluan, että me saadaan vielä lisää, niin mä voin sit niinku jaksojen välissä vielä grindata levelin tai kaksi, jos se on niinku, jos koen, että se on niinku tarpeellista, niin sit, ai niin voi paska täällä, ei kun ei mitään. Mä muistin, että täällä ei ole sentteriä lähelläkään, mutta täällähän oli se niilausmesta täällä. Siinä se jännä, että se on missään pokesentteri tässä lähettävillä. Pitää niinku ensin mennä liiga, ennen kuin pääsee niinku lähempään pokesentteriin, tai sitten mennä liigaan, koska siellä on pokesentteri. Ja, no niin, nyt on hommat resetattu, ja tuossa siemaisin hieman, kun kävin äsken kaupoilla, kävin ostamassa yhden johon sitä 3DS-kapturointia varten, ja mä olisin ostanut myös isomman SD-kortin sitä konsolia varten, mutta ne oli tosi kalliita, ja se konsoli tulee kuitenkin vasta joskus 2-3 viikon päästä, niin mun käydä katsoa joskus silloin uudelleen, että jos ne olisi jossain alennuksessa, että 32 gigaset SD-kortit, ne maksoi ihan saatanan paljon, ja ne 16 gigasetkin oli niinku 20, että täytyy käydä kurkkaa, jos olisi tota, niin jossain tarjouksessa silloin lähempänä, kun se on ajankohtainen. Mut niin, ostin myös tota, mitä tässä just siemailin, niin mä ostin Hartwallin Jaffa musta appelsiini. Tää on mustaa Jaffaa. Tää on niin aika erikoisen makusta, jos tää on niin, en mä oikein keksi, mitä muuta mä tosta sanoisin. Mä en oo niinku Jaffan ystävä, et kyllä sitä juo, jos vaikka jossain menee joku merkkipäiville ja siellä on jotain Jaffaa tarjolla, niin kyllä sitä nyt juo, mut en mä sitä itse osta, mutta on musta on niin kummallisen näköinen, ja toni luokkakaverit oli ostanut sitä ja sanonut, että se kannattaa testaa, että se maistuu jännälle, niin kyllä toi jännälle maistuu, mutta on toi niinku, ei toi sen parempaa ole kuin se normi Jaffaka. Mutta jos tykkää Jaffa, sitä kannattaa käydä kokeilemaan. Tähän päättyy tämän päivän mainostussessio. Ja sieltä tulee Ravelleri. Laitetaan se vielä pakettiin. Ja nyt tota, ne, meillä on kaikki itemit, mitä täältä saa. Ainakin kaikki, mitä mä aion hommata. Ellei nyt joku... Oh, mä painan vahingossa runa. No, mikäs siinä? Ellei nyt on joku ihan mieletön, joku 16 masterpalloa jää tonne johonkin nurkkaan, niin sit mä käyn ehkä varmaan uudestaan täällä. Millä mun kannattais aloittaa? Mä voisin aloittaa kunkuttaren, koska se on kuitenkin tällä hetkellä pienilevelisin. Joka ei välttämättä ole paras vaihtoehto, mutta katsotaan. Koffiina on tällä hetkellä ihan kammottavat iskut, että mä joudun opettamaan sille jotain tai ainakin levelaamaan sit pikkasen, koska 44 levelisen se oppii sitten tuon Sludge Bombin, niin mä en halua opettaa sitä TM:ää sille. Mä kurkkaan vielä, että nää kaikilla on niinku ihan jees itemit hallus. Joo, vaikuttaa ihan hyvät. Joten, eiköhän mennä. On se olikin yhden ruudun päässä. Niin holditti, että tuota... Meinasit sä mennä niinku tonne Pokemon liiga. Victory Road jo tässä lopus niinku varmaan huomaa, että mä kyllä pysähtin sut. Mut huomasitko, että... Ei tää ketään tapelijoita ollukkaan, että tuota... Kaikki on ihan nössyt. Tarkoittaa sitä, että sun matka päättyy tähän nyt. Mä moraan sut ja... Joo. Jees. Vähän vanha kunnon pollari. Kuuden Pokemonin taistelu. Ja Sneaseli tuli ensimmäisenä. No siinä Double Kick taitaa maistuu ihan sopivasti. Ja Kadabra. Siihen me voitais pistää esimies. Ja me... Hirkutellaan baitilla. Noin, sinne meni. Hit Magnetonin, sitä taitaa olla Karvaimon heini. Ja Jartkuake. Noin, sinne meni. Hit on Meganiumi. Voitais pistää Koffiina tähän väliin. Vaikka tää nyt onkin vaan Sludge, mut kyllä se teki aika paljon. Noni. No se oli siinä. Haunteri. Nyt on Dauroksen vuoro. Tässä päästään pelaamaan mekin kaikilla. Voi hitto Confuse. Vaihdetaan Skarvaimoa.
Jo ei hätää, en ollut menossa karkuun. Ai Shardi, no sinne meni. Nyt on Golbat jäljellä. Ja me ollaan nyt vissiin, nyt jokalla käytetty kaikkia paitsi sirkkeli, joten käytetään nyt sitäkin vielä. Ice Beami. No se ei vielä riittänyt, Thunderboltti. Ja se oli siinä. Mä en pystynyt voittamaan. Mä annoin kaiken mitä mulla oli. Mut se ei riittänyt. Että mä en tajun mikä tää oman nimi on. Mä en oo vieläkään luovuttanut, että mä oisin kovin Raineri. Mä aion löytää miksi mä en voita ja mä haluun tulla vahvemmaksi. Ja sit kun mä oon semmonen, niin mä haastan sut uudelleen. Nyt mä hakkaan sut ihan saatana lujaa. Njau. Sinne meni. Kyllä me ainakin rivalia vastaan oli tiimi hyvässä kondiksessa. Mut se on sit eri juttu, että onks liigaa varten. Koska meillä on kuitenkin vielä, että tää peli ei luovu tohon liigaan. Indigo Lateau. Täällä ei varmaan oo itemeitä. Kyllä. Sinne vaan. Ai tää on siisti, että musiikki ei lakkaa, kun menee tänne sisälle. No niin, hiilat taas Pokemonit siitä. No niin. Ja tosta pystyy teleporttaa takaisin sen aloitusmestaan. Ja tossa on kauppa. Voitais oikeastaan kaupustella nyt nää meidän kaikki turhat tavarat pois. Ei me tuolla Tiny Mushroomillakaan mitään tehdä. Eikä tuolla Big Mushroomilla. Eikä Nuggetilla. Mä oon ihan varma, että meitä tuolla Destiny Knotillakaan mitään, mutta mä nyt en myy sitä nyt saman tien. Et maksa revivet pois, revivet pois. Noin. Ja sitten tuolla oli tuo kaksi kappaletta HP-appeita, mä en muistanut vielä käyttää. Tää Daurukselle. Ja Koffinalle. Noin. Ja sitten. Mä lennän sinne Blackthorn City ja poistan näiltä turhat HM:t ja katsotaan mitä opetetaan tilalle, niin jatketaan ihan tuota pikaa. No niin, nyt ollaan täällä. Ollaan Goldenrodin kauppakeskuksessa, mä kävin poistamassa se Whirlpoolin ja Rocksmashin ja katsotaan mitä meille on tällä kertaa lähetetty. Ja mä tulin katsomaan täältä, Focuses, no toi on ihan jees. Paitsi, niin no, itse asiassa on, vaikka se on kertakäyttöinen vissiin, jos sitä ei käytä kilpailullisessa. Niin mä ajattelin, että mä tuun tänne katsomaan, mitä TMI täällä myydään. Niin voidaan vielä varmistaa se, että meillä on niinku suht koht kondiksessa tää tiimi, ennen kuin me mennään sen liigaan. Mä saatan vielä tonne, kun ensi jaksossa me ollaan menossa sinne, niin mä saatan tässä vielä jaksojen välissä levelata levelin tai kaksi noille, että jos ne oppii jotain iskuja. Tosta saa noit ironia, kalsiumia ja semmosia. Täältä saa näit tällainen iskuja. Niin täällä on reflektia light screenia ja blää blää blää. Ja sit täällä on nää fire blasti, focus blasti, thunder, blizzard, solar beam, hyper beam. Niin kurkka taas. Ai meillä on nyt toi liitopito, mä heitin ton sirikkelin hetkeksi pois. Mutta ainakin tälle, että mä mielellään Doblekikin tilalle hommaisin jonkun kovemman fighting-tyypin iskun, se toi Doblekik on aika tehoton. Ja Kunkuttarella ei oo mitkään hirveän hyvät statsit. Ja no Koffinalla on nolla hyvää iskua. Dauroksella mä ehkä yhden iskun tällä ainakin haluaisin. Tääkin on ihanaa, että tälläkin on tää miinus attack. Ja sit sillä on silti parempi äätäkki kuin Kunkuttare. Niin mä varmaan ton Paybackin otan pois, pursuitti on ihan näppärä. Ja sitten Karvaamo tarvii yhden. Tuo esimies ei tarvi pelkästään periaatteessa mitään. Ja Sirikkeleillä on jo tosi hyvät iskut. Niin mä esittelen tän tiimin vielä tarkemmin sitten. Ensiks on alussa, niin mä tutkailen, että mitkä iskut mä näille opetan tässä. Ja no niin, no mitä helvetti. Joo. Se on hyvä juttu. Noni. Ensi jaksossa nähdään ja mennään liigaan. Se on morjes.